Monimuoto-opinnoissa. Opiskelet joustavammin, koska monimuoto-opinnot ovat yhdistelmä verkko-opintoja, opiskelua kampusten oppimisympäristöissä sekä työelämässä tapahtuvaa oppimista. Kampuksella opiskelu ja aikaan sidottujen verkko-opintojen määrä vaihtelee koulutuksittain. Verkko-opinnoissa opiskelet opintojaksoja itsenäisesti tai ohjatusti virtuaalikampuksillamme. Tutkinnoistamme suurinta osaa voit opiskella monimuoto-opintoina. Tutkintojamme on mahdollista suorittaa myös päiväopintoina sekä täysin verkko-opintoina. Lue lisää ja tutustu opintotarjontaamme nettisivuillamme. Meillä opiskelussa hyödynnetään paljon simulaatio-oppimista ja erilaisia työpajoja, joissa meitä valmennetaan niihin tosielämän tilanteisiin. Ja teoriaopinnot käydään pääosin verkkokursseina, joten ne voi suorittaa käytännössä missä tahansa. Monimuoto-opiskelu on siis joustavaa ja etenet yksilöllisessä opiskelurytmissä. Se on ohjattua ja itsenäistä ja tapahtuu kampuksella, verkossa ja työelämässä. Se on toiminnallista ja käytännönläheistä omissa oppimisympäristöissä, kuten laboratorioissa ja simulaatioympäristöissä. Opiskelet ryhmässä, henkilökohtaisella opintopolulla, ottaen omaa vastuuta oppimisesta, edeten yhdessä kohti tutkintoa. Pohjoista tekoa. Lapin ammattikorkeakoulu.